Hyvä kauppias ja jälleenmyyjä, tervetuloa ostoksille Karavaantukkuun. Palvelemme matkailuauto- ja vaunukauppiaita, venetarvikeliikkeitä sekä vapaa-ajan tarvikejälleenmyyjiä ympäri Suomen. Maahan tuomme laadukkaita alkuperäistarvikkeita ja varaosia, erityisesti matkailuvaunujen telttoja, markiiseja ja kemikaaleja. Valikoimamme kattaa alan laadukkaimmat ja tärkeimmät merkit taattuun tukkuhintaan. Olemme muun muassa Hobin agentuuri Suomessa. Meillä maahantuojan velvollisuuksista huolehditaan ja alan eettisiä pelisääntöjä noudatetaan. Erityisvahvuuksiamme ovat nopeat toimitusajat, ammattitaitoiset tekniset myyjät, alan paras tuotevalikoima sekä luotettavuus. Päätoimipaikkamme ja valtava keskusvarastomme sijaitsevat Espoossa hyvien kulkuyhteyksien varrella. Odotamme sinua lämmöllä.